Aamun on verraton Smaks, smaks. Ei, mitäs tämä on? Se on kelloks uutta muroherkkua aamiaiseksi. Rapeaksi paahdettua koko jyvä vehnää maustettu sokerilla ja hunajalla. Tääpä maistaa. Pidät niistä varmasti. Kelloks smaks maistuu smailiolta. Kelloks mix max mini. Aamun reppaan alkaa jo. Smaks, smaks. Uusi Kellogg's Smaks. Maista. Hei, Kysy hei multa se. no mistäs on pienet suffelit tehty? Toffeesta on suffelit tehty. Kermaisesta, kullankeltaisesta. Pohveleista, niin rapeista ja makoisista. Suklaasta on suffelit tehty. Samettisesta, suussa sulavasta. Suffeli on toffee täytteinen suklaavohveli. Kerro vielä, mistä mä oon tullut? Fatserilta. Tervetuloa ruokapöytään, mestari Pedersenin vahva lihaliemi. Tästä lähtien vahva lihan maku on varma. Vahvan lihan maun takaa mestari Pedersen. Hyvä, hyvä, mestari Pedersen. Hei, sulle oma Bobby Fatserilta. Uutta pilttihyvää pienille herkkusuille. Ananassosetta ja banaanisosetta. Ne maistuvat pikkuisille ja vähän isommillekin. Uudet, hyvänmakuiset pilttisoseet. Niin hedelmäisiä, pehmeänmakuisia. Ananassose ja banaanisose. Parhaista hedelmistä. Piltti on pienten makuun. Kinuskitopsi. Kinuskitopsi kesyttää. Kenet tahansa. Tunnetko filmin, joka saa värit elämään? Kun haluat värittää muistosi oikein, käytä Aqua-värifilmejä. Keitel hittikokoelma Nightlife, uusi Upper Davis. Robert Palmer, Flirt ja uusi Imagination. Hae Nightlife, 16 kansainvälistä superhittiä. Rida! Karula Hekvist, kesän kuuma syke. Nightlife, Keitel! Hyvä ystävä, raikas kesäsade, tuoksuva ruoho ja aurinko. Aitoja juttuja ei ole kovin vaikea löytää. Katso ympärillesi, sä etkö niitä näe. No autollahan minä tulin tietysti. Milläs muulla? Vähän siinä toivoissa, että sais jonkun kyytiin kotia. Autolla. Autolla? Sehän on leivästä kiinni. Tää on kyllä ihan ainut tapa. Millä noita vehkeitä muuten tänne sais tuotua? Onneksi ei tarvi enää hevosella. Tehokasta pakastusta ja säilytystä. Zanussi. Linjakasta pesutekniikkaa. Zanussi. Jalka tuntee. Sukat on. Tässä meillä pussi seuraa, minussa vaan lukee euroa. Monet tulee matkain takaa. Altahatun suomalaisen, löydät laadun kotimaisen. Nosta hattua kotimaiselle. Suodata suomeksi. Euraa.
Näin syksyllä ihminen tarvitsisi jotain mielenpiristystä. Sateenkaari vie maahan toiveiden. Siellä odottaa unelma suklainen. Näin siivillä haaveiden lennät maahan kesän ja suklaiden. Tule ärkioskille niin kuin sä haluat sen. Mikä vauvan onni on, onni on, onni on. Lenina, pehmeä vauvan onni on. Uusi Lenina on Suomen pintakuivin. Pehmeä pintakuiva Lenina. Liha on paras. Suuri suklaapatukka. Fancy. Fancy. Täynnä tryffeliä. Kyllä se näyttää. Katsotaanpas. Amerikan dollari. Hei, mikäs laite toi on? Niin, mikä? Se on Starset tietenkin. Jättää molemmat kädet vapaa. Onks teillä vielä tää? Näkisitkö mun puhelimen? Mulla on Dievox 200 ja vapaat kädet minullakin on. Leino? Hei, tiikeri. Valitse Ericsson ja vapaat kädet. Kysy puhelinlaitokseltasi. On Sokoksessa ideaa. Et uskokaan, miten kätevästi kotityöt hoituvat, kun sinulla on hyvät koneet ja taloustavana. Sokos. Ja nyt niitä saa Sokoksesta tarjoushintaan. Halvemmalla kuin haaveiletkaan. Sokos. Tule iloisen keittiön ideaviikoille. Tämä tuli nyt teille, jotka rakastatte todella hyvää kahvia. 100% Colombia K-kaupoissa. Buenos dias, amigos, kirjoittaa kahvinviljelijä Juan Valdez. Terveisiä täältä Andien rinteiltä. On ilo tarjota teille maailmankuulua Kolumbian kahvia. Maistakaa, ystävät. Minä uskon, että te rakastutte puhtaan Kolumbian kahvin hienoon makuun. Tässä pussissa on samaa oikeaa sokeria, jonka kasvit ja aurinko yhdessä ovat valmistaneet. Sokeria luonnosta. Meillä on Välimeren viikko ja kaikkea, mitä tarvitaan Välimeren maiden herkkuruokien valmistamiseen. On erilaisia säilykkeitä, valmiita ruokia, hedelmiä, kasviksia ja spagetteja vaikka kuin. Ja juustoja. Tarjouksena on ihan kotoinen Saludo-kahvi Elannossa ja kaikissa e-myymälöissä. The best you can get. The best you can get. Carol's, the best you can get. Jyväshyvän piparkakuissa on vastustamaton ja valloittava maku.
Hae Jyväshyvän luonnollinen piparimaku kotiisi jo nyt. Black Horse yhdisti lyhyet istuvat ja pitkät lämpimät. Black Horse, tupletti. Black Horse, alusasujen ykkönen. Kunnon kurkkupastilli. Ja nyt on pussissa 25% enemmän. Sisällä kurkkua hivelevää nestettä. Vastamunitut munat kerätään tiloilta ja tarkistetaan. Vain terve muna saa poskelleen leiman, joka kertoo sen olevan kultamuna, tuore ja terve. Kultamunat, tuoreet, terveet. Kun kakkupohja saa peitokseen valiojäätelöä, pinnalleen mansikkaa, koristeekseen jäätelöruusukkeita, syntyy nautinto, joka kiehtoo kuin kakku, maistuu kuin mansikka, mutta onkin paljon mansikkainen jäätelökakku. Nyt Kotiliesi, naistenlehdistä suurin ja suosituin, tekee sinulle joulutarjouksen, joka on kuin lahja. Edullinen hinta ja vuodessa 15 hyötyliitettä. Tilaa Kotiliesi. Nämä alkaliparistot. Tarjous hintaan. Suomessa oikea akku. Huipputehokas Tudor. Tebo kosteudenpoistaja. Erikoishintaan. Kaikki tarjoustuotteet. Teboilista. Mario. Odotettu uutuuslevy nyt kaupoissa. Osta Marion. Nainen. Uudessa WC-ankassa on ainutlaatuinen, kätevä kaula. WC-ankalla puhdistat tehokkaasti myös reunaen alta. Lian, kalkin, jopa ruostetahrat. Tuoksuu hyvältä. Tehokas puhdistaja. WC-ankka. Ota hyöty hanskaan ja keskitä vakuutukset kansaan. Saat reilun palvelun ja alennusta maksoista. Hakkapeliitta on kehitetty jatkuvasti. Siihen on tehty huomattavia muutoksia. Hakkapeliitta on nyt entistä parempi. Hakkapeliitassa on uusi pintakumiseos. Siinä on aikaisempaa parempi pito. Vyörakenne on uusittu. Hakkapeliitta käyttäytyy vakaasti uraisellakin tiellä. Nastojen aiheuttama ääntä on paimennettu. Korvi kuultavasti. Moninkertainen testivoittaja on nyt entistä parempi. Anni-Helena on erikoisvehnäjauho. Se on tasaisen karkeaa ja sekoittuu helposti ja ilmavasti. Anni-Helena jauhetaan jyvän parhaasta osasta. Tässä ydinosassa on paras sitkoaine, joka tekee kakusta näin puhkean. Anni-Helenalla leivot paljon onnea. Diavox, tärkeimpien yhteyksiesi arvoinen puhelin. Jokaiselle sopiva värivaihtoehto puhelinlaitokselta. Jokaiselle. Hello, mother. Hyöty Apple mustasta pörssistä. Siellä on tietoa. Öljyn laatuvaatimukset kasvavat. Kansainvälinen Esso on kehittänyt synteettisen öljyn, jolta voit vaatia ultratehoa, ultrasuojaa, ultrakestävyyttä. Ultran kosketuksesta saa autosi moottori uuden voiman. Mistä sä teet välipalaa? Mä valitsen vaaleeta, kuumana ei haaleeta. Mä elän mikroaikaa, evästä saan nopeaa. Oulainen välipalaa. Mä teen pizzaa. Hodaria. Oulainen leipä välipalaa on iso. Pieni. Tumma. Vaalea. Oulainen välipalaa tee. Varma Komputermo on huippunykyaikainen sähkölämpöjärjestelmä. Lämmittimien kulmat on pyöristetty ja pinta leppeän lämmin. Huippumallissa voit säätää jokaisen huoneen lämpötilan erikseen keskusyksiköstä.
eikä lämpö karkaa harakoille. Siitä pitää huolen Parma lämmön talteenottolaite. Parma Komputermo, 3 kotimaista turvalämpöjärjestelmää. Ratkaiseva Technics-tarjous. Hifi ykköset nyt 3395. Kasettidekki, viritin vahvistin, levysoitin, 2 kaiutinta. Lisäkaiuttimet vielä kaupan päälle. Kaikki yhteensä vain 3395. Hifi-nauhaksi TDK. Nyt tuplapakkaus 25 markkaa. Hifi-ratkaisu expertiltä. Hei, älä lipsuttele. Osta uudet voitelemattomat laaserit. Ne sukset pitää ja luistaa. Todellakin, voitelematta laser. Hauskaa iltaa. Täällä tunnet, että sinua ajatellaan. Kyllä niillä sitten on hauskaa taas. Ajattelemme sinua jo ennen kuin tulet. Pesutekniikan terävintä kärkeä. Siemens Lady, astian pesukone. Katso tätä pesutilaa. Ainutlaatuisen Swift-järjestelmän ansiosta Siemens Lady piskaa erittäin tehokkaasti. Jopa isot ja hankalatkin astiat. Siemens Lady, pesutekniikan terävintä kärkeä. Auta lastakeräys välittää iloa ja ihmisarvoa Kenian kehitysvammaisille lapsille. Keräystilit pankeissa. Tule mukaan rakentamaan koulua Kisumuun. Saat itsekin iloa. Tuulitukka tyttö, vapaa sydän, villikahleeton. Tuulitukka, jonka tapaat, missä tyylitunnus on. Hiukset välkkyy, niistä loistaa katse, kuun ja auringon. Tuulitukka kaiku toistaa. Säihkyvät huolettomat hiukset, nyt myös uusi kosteusshampoo ja muotovahto. Kun podet flunssaa, pode positiivisesti. Älä pärski päin toisia. Aivasta nenäliinaan ja lepää. Flunssan oireita lievittää Posivil. Aikuisille 2 kapselia aamulla ja illalla. Flunssaan Posivil apteekista. Niin valoisaksi päivän saa, kuppi teetä ja sympatiaa. Kun kosketuksen lämpöisen, tunnet virkistyen, oot onnellinen. Valloittava. Kyymos maito suklaa. Kun rahat loppuvat kesken, jäävätkö suunnitelmat ja haaveet puolitiehen? Joudutko tinkimään tasosta, kun rahat eivät riitä? Ei välttämättä. Palvelupankin uusi monipalvelusopimus auttaa toteuttamaan suunnitelmasi. Jatkuvaa luottoa 5 kuukausipalkan verran jopa 50 000 markkaa heti käyttöösi. Mitä kaikkea palvelupankki voikaan tehdä hyväksesi? Mikä tekee pienestä suositun? Mikä tekee pyöreästä halutun? Se tekee koko, se tekee maku, se tekee pieni pyöreä muoto. Pieni pyöreä, on se Vaasan myllyn näkkileipä, johon tuo himoa. Se tekee koko, se tekee maku, se tekee pieni pyöreä muoto. Pieni pyöreä sai uutta hyvää seuraa, oikean herkkupyöreän, pienen vaalean. Se tekee koko, se tekee maku, se tekee pieni pyöreä muoto. Nyt hintaleikkaus Singerillä. Säästä 700 ja Singer tilille ilman käteistä. Singer. Hinta romahti. Hollantilaiset omenat nyt T-kaupoissa markka 95 kilo. On siellä reilu meininki.
Jokaisesta, joka ottaa Tapiolan vakuutuksen, tulee samalla Tapiolan osakas. Ja nythän tämä tuntuu ihan omalta talolta. Se on sitä keskinäisyyttä. Ja sopimusasiakkaana voit saada jopa 10% alennuksen vakuutusmaksuistasi. Eikö se oltukin viisaata, kun keskitettiin perheen vakuutukset Tapiolaan? Niin, minulla itsellänikin on Tapiola-sopimus, kaiken varalta. Kannattaa tulla Tapiolaan. Tällä viikolla on Lotto, Vakio ja Raviveikkauskupongeissa kysely. Vastanneiden kesken arvotaan uusi Opel Corsa. Kotioloissa tarjoan usein ystävilleni kivennäisvettä läpi koko aterian. Aqua saa ruoan maun esille. Muuten vesissä on eroja, kuten viineissä. Minä pidän Aquasta. Se on juuri sopivan raikasta ja kuplivaa, mutta ei liiaksi. Ja tiedän, että Aqua on ainoa kivennäisvesi, johon on lisätty happea. Ehkä juuri happi saa Aquan maun erilaiseksi omakseen. Aqua, elämäsi vesi. Vaihda uusi Lenina teevaippa. Pintakuiva ja paljon pehmeämpi. Suomalainen seppälä maailmalla. Seppele ist super. Seppele ist fantastisch. Oh, ich gehe gerne zu Seppele. Da kann man sehr gut einkaufen. Es ist sehr modisch und flotte junge Mode. Ich mag Mode, aber ich möchte nicht so viel für bezahlen. Deswegen kaufe ich nur noch bei Seppele. Seppele lernte mir, Mode sollte weniger kosten. Seppele kommt nach Kiel. Auch nach Berlin. Uusi, upea kuvasto. Nyt vain Seppälässä. Et tarvitse muita kortteja. Visalla saat rahaa pankkiautomaateista. On jokaisella haaveita. Tule Postipankkiin. Postipankki on kaikkien pankki. Se on maan 3. suurin rahalaitos, josta saat kaikki pankkipalvelut. Suuret ja pienet. Tee Postipankin tuella tavoitteistasi totta. Junassa on hauska matkustaa. Junassa on hauska matkustaa. Kotikokki hernekeittoa. Sitä hyvää ja oikeaa. Tällaista on oikea hernekeitto. Kotikokki hernekeittoa. Tää on rokkien rokkaa. Että osaakin olla hyvää. Ei niin, ei. 0,5 litraa. Joo, kyllä se tällä lähtee. Tämä Hartwallin Vish, se on oikea tosi Vish. Lähtihän se. Aamusi ovat miellyttävämpiä, kun käytät Contour-partakonetta. Sen liikkuva pää ajaa uskomattoman sileäksi. Tavallinen kaksikkoteräkone ei pysy riittävän kauan parrallasi, mutta Contour mukailee kasvojesi muotoa ja leikkaa partasi terävästi. Gillette Contour, profiilisi veroinen. Kansainvälisesti menestyvät ne, joille riittää vain paras. Jo yli 70 000 suomalaista on valinnut Commodoren parhaaksi. Tasavallan tietokone. Commodore 64. Niille, joille vain Commodore on kyllin hyvä. Maalaispoika on. Mä panen puhtia puseroon. Olen leipärukinen ja reikäinen. Mä maalaispoika on. Mä panen puhtia puseroon. Leipä kotisainen leipurien. Se todella hyvä on.
Leikatut hinnat ovat voimassa kaikissa T-kaupoissa kautta maan. T-kaupan hinnat leikattiin, ja taattu laatu säilyy niin. Erilaisiin hyviin tuotteisiin, näin säästöedun saat. T-kauppa, joka päivä paljon tarjoaa. Mitä nämä T-kaupan leikatut hinnat merkitsevät? Säästöä talousmenoissa. Niin. T-kauppasi on sillä reilu meininki. Mikä mainio keksintö onkaan maitojauhe. Mutta kun maku ratkaisee, on valinta aito tuore maito. Aivan erityisesti hyvän maitosuklaan valmistuksessa. Siksi sinun on hyvä tietää, että Suomessa ja koko Pohjolassa valmistetaan vain yksi maitosuklaa tuoreesta maidosta. Se yksi ja ainoa on Fazerin sininen. Nyt tiedät, miksi paras on parasta. Kuumaa, kuivaa, polttavaa. Kova paikka hiuksille. Silloin auttaa Revlon Flex. Revlon Flex on hiuksillesi kuin keidas erämaassa. Sen hoitava proteiini tekee hiuksistasi upean kiiltävät, taipuisat, hyvän näköiset. Flexin avulla saat hyväkuntoiset hiukset, jotka kestävät kovaakin käsittelyä. Revlon Flex. Beautiful. Huippusuunnittelua. Ihmisläheistä ajattelua. Ennätyksellistä virtaviivaisuutta. Opel Kadett. Ihmistä palvelevaa tulevaisuuden tekniikkaa. Koeaja vuoden auto 85. Opel Kadett. Sitruunatee, Nestin sitruunatee. Piristävä, virkistävä Nesti. Nyt keittiöremontoijalle ekstra talvietu. Valitse kotitalouskoneet Upolta ja keittiökalusteet joko Parmalta, Petralta tai Dominolta. Saat liesituulettimen kaappeineen kaupan päälle. Soita lisätietoja puhelin 90 605 033. Soosi ja muusi, silli ja sipuli, haiskoot vaan. Mullapa on aina, joka raikastaa koko tiskin. Uusi Sunlight. No just, eikä ole pahan kallis. Mistä löytyy leijona? Mistä löytyy leijona? Mistä löytyy leijona? Nyt on leijonat ärkioskilta. Odotettavissa iloisia asioita ärkioskilta. Kaikki pois. Kaikki pois, kaikki pois. Hiljaisesti, hiljaisesti. Pölyt putkia pitkin pois. Putkia pitkin pois. Kaikki pois, kaikki pois. Kaikki pois. Tarket muovilattiat on tehty elämistä varten. Maan laajin valikoima. Tutustu. Jos särkee päätä, mutta on pakko mennä töihin, on hyvä muistaa Disperiin. Se antaa parhaan lievityksen heti säryn alkuoireisiin otetulla 2 tabletin kertaannoksella. Disperiinin vaikuttava lääkeaine on asetyylisalisyylihappo. Sen särkyä lievittävät ominaisuudet ovat tutkimusten mukaan verrattavissa moneen reseptipakon alaiseen lääkeaineeseen. Ellei särky ole tilapäistä, anna lääkärin selvittää sen syy.
kodin tekniset asiantuntijasi tekniset yllättävät taas. Gram. Kylmän laatu ykkönen. Hiljainen energiasäästäjä. Nyt Gram pakastin säilyy vain 1,590. Lumimies. Elkama Lumimies. Pakastin, johon mahtuu. Lumimies. Tilavin kapea vakiomittainen yhdistelmä. Teknisetelillä tekniset liikkeet. Tällä passilla mennään tänä kesänä Ähtärin eläinpuistoon. Poika, on nimensä veronen tää öljyllä terästetty pikateho. Poika, yki esi ja sokkeli kuntoon. Poika! Poika! Tingit hinnasta, muuten laadusta, kun kaikki tuotteet ovat tuttuja. Alepassa, kuluttajan pikatukussa, Alepa! Teetä nyt kesäkuvasi Anttilassa. Saat kuvat markan kappale. Anttilasta. Matin ja Tepon parhaat. Mä joka päivä töitä teen. 33 suosituinta laulua. Tupla levy yhden hinnalla. Pidä itsestäsi huolta. Mä näitä polkuja tallan. Osta Matin ja Tepon parhaat. Paljon halpaa pakastukseen. Halpoja rasioita, halpoja pusseja. Säästö alkaa S:llä. Pakasta mihin pakasta. Saat mieleisesi säästöhinnalla S:stä. Sillä S tarjoaa aina monenlaista laatua halvalla. Myös kerta-astioita. Talouspaperia. 3 halvalla. Vessapaperia. 3 halvalla. Pesujauhetta. 3 halvalla. Naisille siteitä 3. Vauvoille vaippoja 3 halvalla. Että saisit juuri sitä, mitä haluat. Säästöhinnalla S:stä. Nyt teille tuli uutta. Uusi SPI-suihkutusmoottori. Uudet isot tilat. Uusi muotoilu. Voi ajaa. Uusi Regata. Iso. Fiat. Michelin. Tutkimuksia. Michelin. Kehitystyötä. Michelin. Uudenaikaista teknologiaa. Michelin. Lukemattomia testikilometrejä. Turvallisuudella ei ole hintaa. Michelin. Lämmitys on sitten kytketty verkkoon. Energisti. Yli 300 luotettavaa energia-alan ammattilaista palveluksessasi kautta maan. Fyysinen kunto on joka ihmiselle äärimmäisen tärkeä asia. Minulla, joka ammatissani joudun kärsimään usein kipeytyneestä selästä ja hartialihaksista, olen huomannut, että samalla uiminen sinänsä on aivan loistava keino palautua näistä jännityksistä. Viisas liikunta, vireä sydän. Hanki tietoa Kuntourheiluliitosta. Pankaa pallo pyörimään, niin ammatillinen koulutus tulee tutuksi, ammattilaiset kun osaavat ja ammattilaisia tarvitaan. Mistä löytyy leijona? Oma leijona. Hyvän tuulen antaja.
Raikas leijona. Mistä löytyy leijona? Oma leijona. Oma leijona. Hyvän tuulen antaja. Raikas leijona. Leijona sulle, leijona mulle, leijona teille, leijona meille, leijona suun, miikas suun. Raikas leijona. Hyvän tuulen antaja. Raikas leijona. Lapsen oma mehu on, mehukatti verraton, ja non sammuttaa, ja mehukatti molon saa. Aina maistuu mehukatti, se on ihan matti. Mehukatti. Minkälaiset kun sitkin pamahtaa, tupla selvi siitä tiedon saa. En ryntää heti vinkkaamaan, mitäs vierreitä täällä kiinnostaa. Tupla vastia on tultu noutamaan, sen aidosta mausta voimaa saa. Ei sitä voi kukaan vastustaa. Makumantelinen sekä suklainen, suussa kauan kestää jokaisen. Tupla kun pääsee haukkaamaan, se joka ikisen kyllä valloittaa. Aito tuplamaussa sen voimaa. Riemuset kesähauskaa. On uima-altaita ja leikkimökki, joka muuttaa muotoaan vaikka nukketeatteriksi. Ja Riemuset golf, riemukas peli koko perheelle. Vai tuleeko inkkarikesä? Riemuset inkkariteltta, johon koristelun voi tehdä itse. Tai Riemuset purjelauta, kesän uutuus perheen pikkusurffareille. Helppo koota ja kevyt kuljettaa. Siitä se ilo alkaa. Ja Riemuset verkkokiikku, se kestää. Riemuset! Hyvä ja terveellinen päivä alkaa Marabou Start aamuaterialla. Hei Sam, uutta sämpylää, pehmeitä mitä tiedetään. Sam, sämpylä, täytä omalla tyylillä. Tämä tikkurillan peittävän puusuoja vinha on sitten ihmeaine. Haalistunut ja kirjavoitunut puuseinä saadaan kerralla uuden veroiseksi. Kuitenkin tämä vinha on puun suoja, eikä maali. Kuten näkyy, pintakuviointi säilyy ja on meinaa helppo sivellä. Näet usko vai? Kokeile itse. 3 markalla saat tämän vinha koipurkin maalikaupasta. Kaivaa Nääsvilleen on Tampereella kaikki silleen. Muistan kesäkaupunkiin, hyvää ruokaa hotelliin ja edullisia ostoksia. Tampereelle, varmaan niin. E-Huoltamo on autolomailijan kesätavaratalo. Tutustu E-Huoltamon kesätarjouksiin. Nouda uusi öljyviesti E-Huoltamolta. Käytä edut hyväksesi. Suomalainen E-öljyt autoilijan asialla. Kesäjanoon Olvin Vissy ja Olut Ykkönen. Kultamitali laatua Järvi-Suomen panimosta. Aivan omassa luokassaan. Tämä tässä on tavallinen video. Se käynnistyy tuskastuttavan hitaasti toistettaessa ja nauhoitettaessa. Tämä on taas Akan Quick Start-video. Se ottaa äkkilään, kun painat rauhoitus tai toista näppäintä. Nauha alkaa pyöriä heti. Akai Quick Start. Hinta romahti. Huomenna T-kaupasta 400 grammaa Flora margariinia vain 7,95. Meeri Miettinen saa jopa valkoiset puhtaiksi jo 60 uudella Omolla. Sillä vain Omolla on ainutlaatuinen TAED-järjestelmä. Kato nyt näitä valkoisia. Tääkin pusero tuli näin puhtaaksi. Sylinnän testit osoittavat kiistattomasti Omo TAED:n ainutlaatuisen pesutehon kaikissa lämpötiloissa. Siksi Sylintä ja muut pesukoneen valmistajat suosittelevat uutta Omoa kaikkiin pesuohjelmiin.
Suomen ainoa lentävä matto Tampereen Särkänniemessä. Tulkaa lennolle, tulkaa lennolle. Särkänniemeen, Särkänniemeen. Hetket, kauneimmat hetket, kuin eilisen tahdon muistaa mä sen. Muistot. Tuo parhaat muistosi R-kioskille. Saat postitse kymppikuvat suoraan kotiisi ja kaupan päälle tämän albumin. Tule kioskille. R-kioski, sellaisena kuin sinä haluat. Matkustatko maailmalle? Turvaa matkasi. Ota eurovakuutus. Se on maailmalla tunnettu ja hyväksytty. Kato, mulla on mökki tuolla mailla. Niin, siellä on lintuu, kun Korkeasaaressa lähdetään sinne. Juu, ja otetaan mun koira mukaan. Se hakee vaikka kaivossa. No niin, pojat. Haaveet sikseen. Ai joo! Karjala ykkönen. Niin riemukas ja niin rajaton. Hornimans tee on ainutlaatuinen sekoitus teepensaan latvausien parhaista lehdistä. Hienon maun merkki Hornimans. Vieläkö sinä ajelet? Immak on paljon parempi tapa. Ota tästä. Immak? Partakone jättää karhean sängen, mutta Immak poistaa karvan syvemmältä ja iho tuntuu sileältä ja pehmeältä. Immak, pehmeä tapa poistaa ihokarvat. Raikas, nyt iloinen. Täällä Toffolandia. Tänne Toffolandiaan kuuluu pelkkää toffoa. Toffoiluun tarvitaan toffoja, pyöreitä, pehmeitä toffeita. Onneksi toffoja saa myös Suomesta. Sen kunniaksi. Kaikki joukolla toffoilemaan, toffoilemaan. Öljyvinteksi on oikea talomaalarin suursuosikki. Kun siinä on reilusti pellavailia, niin maali tarttuu jämäkästi ja pintaa ja vettä hylkivä kalvo. Suosittelen talomaaliksi öljyvintteksiä. Närästääkö? Onko happovaivoja? Ota virkistävä Samariin hedelmäsuola. No niin, tulkaa pois. Kamerat. Koeaja Opelin vahvat edelläkävijät jo huomenna. Suomen suosituin soijakastike. Kikkoman. Pehmeä ja täyteläinen. 8 kuukautta käynyt ja kypsynyt. Nyt on kaupoissa Kikkoman kilpailu. Osallistu. Voit päästä viikoksi Japaniin. Aattele sauna oikein kuuma. Jos se olisi tätä Tropic-sekahedelmää, me vaan se pistäis vihaksi. Hae kylmä kokis R-kioskilta. R-kioski, sellaisena kuin sinä haluat. alkuperäisiä taffelchipsejä. Tämä meidän Mirri on sitten fiksu kissa.
Ruoankin suhteen se on niin kranttu, ettei sille oikein tahtonut kelvata mikään, kunnes ostin Felineä. Sitä se rakastaa. Feline tehdään ensiluokkaisista raaka-aineista. Turkki kiiltää ja kissa sen kun komistuu. Ja on valinnanvaraa. Feline kala-ateria, kala-liha-ateria sekä nyt uutuus. Feline liha-ateria. Mahtavasti täyttä lihaa. Feline. Ja kissa sen kun komistuu. Maailmalle on mukava matkustaa. Matkalle kannattaa ottaa aina eurovakuutus. Se on tunnettu ja hyväksytty kautta maailman. Tästä Euro-oppaasta saat hyvät neuvot matkallesi. Ota matkalle eurovakuutus. Repo on parasta vuorivillaa, mitä voit talollesi tarjota. Tulen kestävä A-luokan eriste, jonka asentaminen käy jokaiselta. Repo, viisaan villa. Jano. MTV:n Kuuma kesä palauttaa yhtiön 30-vuotisjuhlavuoden kunniaksi kuvaruutuun katkelmia MTV:n suosikkiohjelmista. 5 viikon aikana esitämme näihin ohjelmiin liittyviä kysymyksiä ja jokaisen viikon päätteeksi arvomme 30 palkintoa. Canon Top Shot-kamera, JVC radionauhuri, Philips jäätelökone, Tunturi kuntopyörä, 6 MTV:n Toivotaan levykokoelmaa sekä 10 kappaletta VR:n juhlavuoden rengaslippuja 2 hengelle ja 10 kappaletta matkahuollon bussilomalippuja samoin 2 hengelle. Viikkopalkintoja siis yhteensä 150. Kuuman kesän päätteeksi arvomme vielä kaikkien vastanneiden kesken Mitsubishi Colt EXE henkilöauton. Todella kuumaa kesää vietetään MTV:ssä. Tule mukaan! Ei ihme, että niin moni tänäänkin nauttii Marabou-maitosuklaasta. Marabou. Tee temppu perässä! Tule Särkänniemeen. Pääset passilla myös Delfinaarioon. Siinä on uusia kuvatemppuja. Ei armoa on elokuva miehestä, naisesta ja murhasta, joka vie heidät yhteen, intohimosta, joka pitää heidät yhdessä. Richard Gere ja Kim Basinger elokuvassa Ei armoa. Suomen Maalarimestariliiton jäsenliikkeet maalaavat 75% Suomen rakennuksista. Liiton jäsenliikkeestä löydät aina monipuolisen ammattimiehen, reilun maalarimestarin, suomalaisen liikkeenharjoittajan, joka antaa maalarimestari takuun työstään. Maalarimestariliikkeet löydät puhelinluettelon keltaisilta sivuilta. Kysy takuuehtojamme. Tänä vuonna Suomen Maalarimestariliitto viettää 75-vuotisjuhlaansa. Hyvän työn merkeissä. Nyt on Lotossa tupla jättipotti. Voit yhdellä täysosumalla voittaa noin 3,5 miljoonaa markkaa puhtaana käteen. Kestävä suoja hyttysiä vastaan on Johnson Off. Myös hyttyspuikko ja hyttyspiraali. Ota Off. Merja, kerrotko meille lihapullavinkkisi? Joo, nämä kotikokkilihapullat on meidän lasten mieleen. Tähän keitettyjen makaronien ympärille mä laitan nämä lihapullat rinkiin, näin. Kastikkeen mä maustan kermalla ja ketsupilla. Noin, ja sen mä kaadan sitten tähän makaronien päälle. Ja keskelle tehdään vielä aurinko kurpitsasalaatista. Kotikokkilihapullat, että osaakin olla hyvää. The hottest day you ever knew. The sun is beating down on you. When the sun is this bright, Coca-Cola is just right. Always good and refreshing and true. Coca-Cola
Nyt hyvän tuulen lomapassilla Suomea kiertämään. Lomapassilla, joka 4 syö kantakievari-hotelleissa, ei maksa penniäkään aikuisille. Lapsilta nyt ei pyydetä rahaa yhdestäkään yöstä. Ja sitten lomaruoka. Poroa ja porsasta 30. Kaikista kantaravintoloista. Paras tietää. Commodore Amiga. Minä halusin meidän perheelle oikein hyvän ja luotettavan pesukoneen. Kauppias suositteli nimenomaan tätä Philipsia, koska tässä on se erinomainen kestomagneettimoottori. Ja sitten me hankittiin tämä Philips. Onhan se laatumerkki. Kysy sinäkin valtuutetulta Philips-myyjältä luotettavia Philips-pesukoneita. Hyvän päivän aamu. Ainekset E-myymälästä. Lauantaita leivälle. Lauantai-makkara nyt tarjouksena. Koululaisille virkeät välipalat E-myymälän tuoretorilta. Paljon jäätelötuutit, kuningatar, mansikkasuklaa, herkkua tuutin täydestä. Tähän hintaan. Päivälliseksi värikäs kaalipata. Jauheliha ja keräkaali nyt tarjouksena. Roskista jauheliha ja sipulit mausta, lisää vihannekset ja riisi, kypsennä liedellä tai uunissa. Hyvää saludokahvia. Maailman parhaista kahvilaaduista. Nyt tarjouksena. Kaikissa E-myymälöissä, marketeissa ja sentrumeissa. Tervetuloa. Käytä sinäkin Scottsin näkymätöntä taikateippiä. On muuten tavallisen teipin hintaista. Nyt on tullut Maritan oma LP-levy. Se oli sattuman sanelema juttu. Hän oli mulle pelkkä puoli tuttu. Maritan levyllä ovat mukana kesän suosikit. Sattuman sanelema juttu ja taas kellastuivat lehdet. Taas kellastuivat lehdet, niitä tuuli kuljettaa. Kysy Maritan omaa levyä. Viihdyt sen seurassa. Kuulomustekynä sinulle, joka kirjoitat paljon. Vaaleansininen, höyhenen kevyt Uniball. Rouva Vesa on BioLuvilin puhtaushaasteessa. Palkintona on vuoden pesujauheet. No ei totisesti helpolta näytä. Mutta kyllä mä näen puhtaaksi, jos löytyy BioLuvilia. Eikä näistä mikään muu kelpaa? Ei. Näitähän ei saa pestä kuumassa. Ja alle 60 Luvil on mulle se ainoa oikea. No miksi just Luvil? No Luvilista mä tiedän, että se liotusvoima toimii tässä koneessa. Ja sitä paitsi kun kaikki meidän perheen pyykki pestään Luvililla ilman kuumaa vettä, niin se astuu samalla kallista energiaa. Eiks vaan tullut puhtaaksi tämäkin? Taitaa rouva osata nämä pesuhommat. No Luvilhan se osaa. Voi kiitos! BioLuvil pesee tahrattoman puhtaaksi ilman kuumaa vettä. Sinä, jolle kodin lämpö ja lapset ovat tärkeitä. Sinä, joka haluat elämältä muuta kuin pintaliitoa. Sinä, joka iloitset hyödyllisestä hyvästä lehdestä. Sinun ja perheesi elämään kuuluu myös kodin kuvalehti. Tilaa se nyt tosi edullisesti. Uusille vuositilaajille 3 kuukautta kaupan päälle. Katsotaanpas kannen alle. Niin tämä keittäminen on perinteinen hyvä tapa tehdä ruokaa. Eikä tarvita mitään lisärasvoja. Ja kun keittäminen vaatii aikaa, kannattaa kerralla keittää useammille aterioille. Keittäminen on juuri oikea tapa valmistaa tätä huokeaa kanaa. Tämä broileri kypsyy nopeammin. Sen voi myös grillata. Tämä meidän Arja keitti samalla kertaa 2 broileria. Poistin luut ja tein lihasta 2 ruokaa. Näin. Nämä isommat palat lisätään sitruunalla maustettuun kastikkeeseen ja saadaan sitruunakanaa. Pienistä paloista, riisistä ja vihanneksista tämä keitto. Näyttää tulevan helposti hyvää. Mutta mitäs se väiski? Keitin naudanlihaa 2 ateriaan. Rintaa, lapaa tai etuselkää K-kaupan erikoistarjouksesta. Nämä tillilihaan ja nämä vaikka lihakeittoon.
Joo, kyllä niin on, että keittäen hyvää tulee. Anniina, vielä valvotko kulta Anniina? Olen levyttänyt Anniinan ja 11 muuta Oskar Merikannon sävellystä Esko Linnavallin sovituksina. Levynä ja kasettina kaikista musiikkipisteistä. Canon teräsaivo. Funktiolaskimessa sekkari. Tarjous hintaan. Ja vieläkin edullisemmin Canon F56. Koululaukkuun Canon. Joka aamu tarvitset energiaa. Näin päiväsi vauhdilla voit aloittaa. Valmis Vetabix. Maukas Vetabix. Valmis on pöytään sellaisenaan. Jokaista päivää vauhdittamaan. Ota lyömätön Vetabix. On täysjyvä vehnää Vetabix. Hei, kohta koulu alkaa, katso tänne, showmme alkaa koulu. Okei, uudet puteet, uusi muoti, hyvät värit, kiva vuosikoulu. Okei, jousto, sammarit, puserot, college ja jalkaan mukavat rollerit. Tää on kauppa teille tuttu, nastat vaatteet, kiva juttu, go kauppaa. Okei. The Platters. Mitä muistoja. Nyt voit elää ne taas. Twilight Time. Oh yeah, I'm the great pretender. The Great Pretender. Ask me how I knew. Smoke Gets in Your Eyes. Ja tietysti Only You. 20 muistojesi kappaletta. The Platters. Nyt tulee, hei. Mitä siinä on? Napataan se heti, hei. Tässä tulee uusi uudistuva apu. Tämä maan aikakauslehtien ykkönen. Ajankohtaista asiaa ja viihdettä koko perheelle. Hei, tule sinäkin mukaan avun onnenvuoden menoon ja meininkiin liity apukerhoon. Pian apukerhossa arvotaan hieno Volvo, sitten toinen, kolmas ja ensi vuonna joka kuukausi ohjeet tämmöisestä kirjekuoresta ja asiamiehestä. Paljastamme teille nyt lisäikkuna. Ei ikkuna enää. Vilua, melua eikä pölyä. Hyvännäköinen on lisäikkuna, joka tuo juhlavat puitteet kotiisi. Sinunkin kotiisi. Uunituoretta leipää tulee sokokseen monta kertaa päivässä. Ota oppaaksesi diplomileipämyyjä. Hän osaa antaa sinulle luotettavaa tietoa leivästä. Me kerromme mielellämme, mikä leipä sisältää koko jyväviljaa, mikä sokeria ja millä kakku on täytetty. Leipää voit tarjota sekä arkena että juhlassa. Hyviä vihjeitä saat elokuun ateriaoppasta. Meille osataan, tavataan, palvellaan. Leo-kynillä kirjoitat ihan kuin itsestään. Ohutkärkinen Leo Fine Liner. Nopea Leo Rolleri. Ja minä olen se kuuluisa Leo Kuulakynä, kevyt ja ystävällinen, paljon kirjoittaville käsille. Valtti Color, Suomen suosituin puunsuoja.
Minigrip vai Rasia? Nyt nähdään, kumpi säästää tilaa pakastekaappiin. Tässä tulos. Minigrip säästi näin reilun tilan pakastekaappiin. Pakasta minigrippiin, saat mahtumaan enemmän. Tämän sain vuosia sitten. Samana päivänä, kun ensimmäisen kerran käytin oilovulaita. Jo silloin huomasin, miten pehmeältä oilovulai saa ihon tuntumaan ja miten nopeasti se imeytyy. Siitä alkaen olenkin käyttänyt oilovulaita uskollisesti ja joka vuosi muistan sen päivän. Auttaa ihoa pysymään nuorekkaana. Oilovulai. Anita Hirvosen uutuuslevyllä on vauhtia. Rantaregee siellä soi. Paras biisi silloin ja nyt on voi. Sitä aikaa. Ja tunnelmaa. Et usko kuinka koskekaan. En tee mä sitä. Vuoden levy-yllätys. Anita Hirvosen Ovi sydämeen. Avaa se ja ihastu. Nyt R-kioski tarjoaa maailmankuulun charmantin Jean-Pierre Kuselan taiteelliset helmet yhdellä kasetilla. Suuremmoinen Jean-Pierre Kusela. Hae unelmiesi musiikkikasetti viipymättä R-kioskista. Se pitää tulla suoraan sydämestä tähän malliin. Open. Vanhan huopakaton pelastaa kaskokattosuoja. Se antaa suojan kaikkia säitä vastaan. Vesiohenteinen kaskokattosuoja. Siistimmin kaunista ikälisää huopakatollesi. Hitit! 13 kuumaa kotimaista! Popena! Eppu normaali, J-karjalainen! Yö! Apua, orkesteri! Sielun veljet, pateet, Saara! Lemmen taivaaseen hitit! 13 kuumaa kotimaista! Osta! Koe kesän värikkäin urheilutapahtuma. Näe Espanja, Italia, Unkari ja Suomi mahtavassa nelimaaottelussa Olympiastadionilla 23. ja 24. heinäkuuta. Lipunkantajina Kodak, Silja Line, Arabia, Teboil, Lemminkäinen, Hankkija, Yhdyspankki, Sampo ja Iltalehti. Siis Olympiastadionilla heinäkuussa. Tule kannustamaan Suomi voittoon. Tuplakilpailu kaupoissa. 3 Honda Mankkia. Minkään turhan patukan palkinnoksi ei Honda lähtiskään. Kesän huippuhuutuudet. Vanhuilun taikaa. Kokoelma suomalaisten lempisävelmiä. On kuumat kyyneleet. Ja 12 uutta suosikkia Jampan odotetulla LP-levyllä Kuumat kyyneleet. Nyt kaupoissa. Hae omasi. Koko perheen Särkänniemi. Huimia putouksia Tukkijoella. Akvaario. Lasten eläintarha ja joka kesä uutta jännittävää. Hanki passi seikkailuihin. Särkänniemeen, Särkänniemeen! Tamara? Joo. Tamara? Tamara? Tamara, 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 Tamara. Hollella. Tamara? Joo. Tamara? Oui. Tamara? Si. Tamara. Tämä on merkki länsisaksalaisesta laadusta ja Volkswagen Polon modernista HCS-moottorista. 30 000 huoltovälistä, non-stop ajoturvasta. Polossa. Pahus, superkyttä, Laku Pekka. Ei oo Pekkaa parempaa.
kulkevat omia polkujaan. Kevyt ja voimakas. Kansainvälinen maku. Light 1. Ainoa lajissaan. Tämä hetki muutti Pekan elämän. Silti hän jälleen elää täysipainoista elämää. Suomessa on lähes 400 000 vammaista. Vapaaehtoisen ystäväpalvelun kautta voit auttaa. Ota yhteys lähimpään Invalidiliiton paikallisyhdistykseen. Menevä mies, ajattele. Vesel margariinissa on eniten juoksevaa kasviöljyä. Vesel on yksi helpoimmista tavoista pitää kolesteroli kurissa. Kevennä sydäntäsi. Vesel. On se värkki. Sehän nimikin on, kato, sehän on ilmava. Ja tuosta liäsikuvustaan minä säädän sen täältä näin kylmä ja tämän pois lähtevä lämmin ilma, niin se lämmittää tämän tulevan ilman ja siinä se kuule on sen salaisuus sitten. Niin on siellä Hanakolla näitä erilaisia ilmastointilaitteita sitten eri tilanteihin ja tarpeisiin, jotta... Joo, täällä pihallahan tätä raitistoilla on omasta takaa, mutta jos sitä tupahan meinaat, niin Hanakolta sitä sitten saat sinne. Se on tähän aikaan päivästä ihan pakko saada jotain suuhun. Snickers on hyvää purtavaa, täynnä pähkinöitä. Sillä pärjää kivasti ruoka-aikaan asti. Toffeeta, paljon pähkinää ja maitosuklaata. Snickersillä pärjää. Välipalaa. Se on täynnä pähkinöitä. Monipuolisessa ravinnossa on useimmiten tarpeeksi vitamiineja ja hivenaineita. A:ta, E:tä, B:tä, C:tä, D:tä, rautaa, magnesiumia, sinkkiä, seleniäkin. Ellei ravintosi ole näin monipuolinen, Multitaps on. 1 Multitaps päivässä riittää. Kerran viikossa Domestosta. Ja sauna on aina puhdas. Ja lauteet valkoiset. Hey tell! Herreys ja uusi levy! Shake it up, shake it up, shake it up to the music. Come on up, boogie down. Crazy People ja 2 ylimääräistä kappaletta. Osta Herreys! Uusi Rexona ei tuoksu. Ei tuoksu. Raikastaa. Uusi Rexona ei tuoksu. Spray, stikki, rolli. Uusi tuoksuton Rexona. Jaanalle ja Sarille ja Minnalle. Siinä on taas puhtaita astiatytöt. Ollaan me vaan superpari, minä ja tää uusi Sunlight. Eikä tule edes kalliiksi. Mä luin itse. Suihkuta itse vaan. Sitä vartenhan meillä on Oraksen turvatermostaatti. Niin, ja nyt se on vielä turvallisempi kuin ennen. Oras turvatermostaatti on näet uudistettu. Se on nyt sekä entistä parempi paineen tasaaja että entistä parempi termostaatti. Ja siksi se pitää suihkuveden turvallisen tasalämpöisenä. Oras turvatermostaatti on myös tyyppihyväksytty. Hyviä suihkuja vaan.